paukattaa tuossa Pasi Viherrahon video radioon. Niin mulla lukee täällä Allon junttihiiri. Mutta vittua se junttihiiri siellä oikein vapistelee. Tehdään tossa samalla vaikka virtatestihommia. Hyvin kestää. Vaikka puoli tuntia saatana. Hyvin saa musiikin. Muistan, kun mä näin sellaisen kunnon Lylleren aikoinaan Lahdessa Munserissa jyskytti tätä musiikkia. Kunnon tonnikeiju, siis ai hitto mikä kinkku, siis oikeesti, namma. Eli sä olet sen varpaat, että sä sen pantan alle, jos ois tullut oikeesti kipeää. Ai ai ai. Viskars upsi, 08.